Morjesta taas kaikille, Pre-gamein aika ja, ja, tota, nyt olisi lauantaina tiikereiden kotipeli ja vieraaksi saapuu Rovaniemeltä lakkapää. Voitais, täällä on vieraana Hakkuri hei Ropponen hei. sekä coach Tiilikainen. Ja tota, voitais aluksi vetää lyhkäisesti toi viime viikko vielä yhteen. Valepapeli ollaan jo paketoitu täällä, mutta toi tuplaviikonloppu, mitäs Ranen kommentit siitä, oli isku täällä vierailla ja Leka kans, niin Lyhyt kommentti viikonlopusta. No siis tyytyväisiä ollaan, kun saatiin kuusi pistettä kasaan näin, ja sitten iskust, iskulta puuttui se tihinen, niin se on ihan niin kuin sellaista kunnon taistevaa, mitä ajateltiin. Ja... Sitten Lekaa vastaan, niin se oli se kolmas erä, se oli aivan niin kuin ihan varsin niin suoraan sanotusti, ja... mutta onneksi ohdettiin se neljäs erä otettiin kolme pistettä ja siinä omakotiin. Kyllä. Siellä on iskupaijassa sullekin tuttuja kavereita, niin Pääsit itsekin kehiin, niin miltä tuntui pelata tuttuja kavereita vastaan? No joo, olisihan niitä vanhoja kuortaneilta tuttuja, Kaislasalo ja Helenius jo mutkaan, niin se oli ihan mukava päästä verkon läpi, kuittailemaan siinäkin, mutta mukavaa se oli pelata niitä vastaan. Kyllä. Tota, mitäs odotuksia nyt olisi sitten lakkapää vastassa, niin minkä sellainen porukka sieltä on tulossa? No on siellä vissiin täynnä ulkomaalaisia, mitä siellä on. Jo. Tota, on siellä muutama tuttu sieltä, yksi Nurmoosta ja sitten on yksi nuorten maajukkaistakin tuttu Peetu Mäkinen, niin, mutta en tiedä minkälaista on niitä vastaan pelata, mutta katsotaan, niin kolme pistettä on tavoite. Kyllä. No herra Tiilikainen sitten lyhyet yhteenvedot kans. Mitäs viikonlopusta, niin kuin Rane sanoi, 6 pistettä tuli plakkariin, mutta etä, mitäs muuten ajatuksia siitä. Niin, koko, koko viikosta tietysti mm, semmoinen se negatiivinen juttu oli se, että Saussi, Saussi loukkasi vähän pohjatta, mutta uh, pelillisesti hän tehtiin paljon hyviä juttuja ja et, et, tulos oli yhdeksän pinnaa koko viikolta ja, ja, oli hieno, hieno pelata Hollihaassa taas, se oli vähän pikku kun siellä päästy kunnolla tuplaviikon loppu mähisemään, se oli, se oli hieno, hieno lentopallo viikonloppu ja, ja tota niin, Rane on Rane paketoi ihan hyvin noin pelit tuossa. Ja, tota... ja, ja nyt on uusi viikko. Hiihtoloma on koulusta nuorilla veijareilla ja sitten se vähän lepäillään alkuviikosta. Ja, ja vähän tota... ei tän toki reenata kiinni lauantain mutta lakkapää on sitten lauantaina vastassa ja siellä on ää, sitten viime näkemä yksi uusi kaveri, rosterissa. Että... Mutta en osaa, en osaa vielä tarkemmin sanoa lakkapääohjelmista muuta kuin se, että tietysti vastaanottopuolellahan on kova joukko että tähän mennessä ollut. Että, että, mutta pitää hiukan tutkailla sitä tarkemmin, mutta tällä hetkellä kaikki hyvin kokkulassa. Hyvä homma. Onko jotain tarkempaa viestiä ihmisille hiihtolomalaisille, miksi kannattaa jälleen kerran hollihakaa suunnata? Hmm. No, ei, ei mulla mitään ihan hirveän nasevaa tähän ole, jälleen kerran, että jos haluaa nähdä, kun ihmiset tekee sitä, mistä ne tykkää, niin kannattaa tulla katsomaan. Ehkä se voisi olla hyvä viesti tällä kertaa. Kyllä. Mitäs Rane, minkä takia kannattaa nyt koululaistenkin tulla katsomaan, kenties Herra Ropposta, tulessa? No joo, siihtolomalla vietetään jossain Lapissa laskettelemassa, niin jos ei pääse, niin tulkaa nyt ihmeessä katsomaan lentopalloa. Kyllä. Ja tosiaan lauantaina kello 17, tiikerit lakkapää Ja, ja tota, viikonloppu pitää muutenkin vähän uutta sisällä. Eli, eli tota, perjantaina myös salibändijoukkue Nipakos pelaa. Ja tota, siinä on tiikerillä ja Nipakoksella pieni yhteistyö tässä viikonloppuaikana. Ja perjantaina tosiaan kaikki tiikereiden kausia. VIP-korttilaiset, niin vapaa pääsy Nipakoksen otteluun ja vastavuoroisesti sitten Nipakoksen kausikorttilaiset lauantaina Hollihakaan kello 17, niin saadaan kunnolla yleisölle nyt hiihtelomalla urheilutarjontaa. Päätämme tähän. Kiitos.